vaihdettiin. Täytyy muistaa sellainen asia, että siinä oli silta, vanha silta, joka oli niin kuin tämäkin. Niin. Niin se täytyy purkaa ensin. Joo. Purettiin pätkä, 6 metriä, 10 metriä pätkä purettiin ja sitten tehtiin uusi tilalle. Taas mentiin. Että ihan hyvin meni. No niin, mennään sitten eteenpäin. Mutta jos nyt ajatellaan, että kaikki talkoo. Siellä on riippusjohto, mistä tuli. Sieltä päästetä vähän ohi. Kapellimestari Sändi Ahjo, Kiikan torvisoittokunta, olkaa hyvä. Hyvä kappale, Kari. Hyvä juhlayleisö, todella mahtava tulla teidän edessänne marssien. Ja jos vielä miettii aikoja taaksepäin, kun tuo silta valmistui ja olisi haluttu juhlia sitä, ei se meidän mielestä ollut suuri työ, se riippusillan tekeminen, mutta muiden mielestä tuntuu olevan sitäkin merkittävämpi. Mutta nyt ollaan päästy tähän aikaan, että voimme kokoontua ja juhlia ja me juhlimme tässä kulttuurimaisemassa Sastamalan Keikyässä ja jos olette huomanneet, niin vettä on joka puolella meidän juhlapaikkaamme ja meidän
ylpeytemme Riippusilla tuolla Viistoon oikealla. Me juhlimme myös myöhässä vähän tätä meidän 100-vuotiasta voimalaitostamme. Kuitenkin me juhlimme täällä ja oikeastaan me ottaisin kolmannenkin asian, sen yhteistyön ja talkootyön hengen, mitä pitäisi enemmän yhteiskunnassa viljellä ja arvostaa sitä, mitä saadaan aikaiseksi. Että, mutta nyt me vietämme ja tämä, oikeastaan tämä juhla on meidän yhteistyön satoa ja yhteistyössä ja talkootyössä kuulemma on Jukka Keskitalokin, joka tuossa jo. Olkaa kaikki sydämellisesti tervetulleita. Rantakoivun alla Kiikan torvisoittokunta ja kapellimestari Sandy Ahjo, olkaa hyvä. Runsaalla joukolla täällä juhlimassa. Ääretön aava ympärilläin. Ja kun mietin niitä sanoja, niin tästä lähimaisemista löytyy kaikki laulussa mainitut elementit. On vettä, on kappelia, on rantaa, on kaikki. Lapsena kauneimmat lauluni kuulin. Mulle kun tuuli soi saaristoon. Unhoittuneen tuon kaiken jo luulin, mutta se sielus sain sittenkin on. Rinnassain läikähtää tunne kuin ennen, kun mä käyn synnyin seutua päin. Tosi iso ilo olla teillä täällä tänään juhlimassa teidän kanssa ton uudistetun ja Keikkiön Riippusillan ja toki meidän Äetsän vesivoimalaitoksen 100-vuotisjuhlaa täällä samaan aikaan tässä hienossa ympäristössä. Mutta niin kuin juhlapuheessa aina, niin mennään vähän taaksepäin historiassa ja aloitetaan aika kaukaa. Mä aion mennä vuoteen 1872, 150 vuotta sitten. Se on ollut hyvin merkittävä vuosi suomalaisessa teollisuushistoriassa. Ja tänäkin vuonna tulee 150 vuotta siitä, kun UPM:n tarina alkoi. UPM:n tarina alkoi Kymijoen, Valkeakosken, Kokemäenjoen rannoilla. Ja metsäteollisuuden synnystä alkoi myös Suomen talouden ja hyvinvoinnin huikea kasvu, jonka kärjessä metsäteollisuus on itse asiassa edelleen. Useat UPM:n tehtaat on kyennyt uudistumaan ajan saatossa kehittäen toimintansa kunkin aikakauden tarpeisiin ja ne voivatkin nyt juhlia 150-vuotista taivaltaan erilaisiin tapahtumiin. Ja tänään UPM Energyn osalta juhlitaan sitten tätä 100-vuotiasta Äetsän vesivoimalaitosta. UPM:n sukujuurilla on yli 130 suomalaista metsäteollisuusyhtiötä idästä länteen. Moni merkittävä yhtiö, kuten Kymi, yhtyneet paperitehtaat, Kajaani, Schoman, Rosenlew ja monet muut on ajan saatossa sulautuneet nykyiseksi UPM-konserniksi.
Ja se oli vuonna 1919, kun Björneborgs Kraft, Rosenlewin tytäryhtiö, käynnisti tämän vesivoimalaitoksen rakentamisen. Ja arkkitehti Sigurd Frosteruksen suunnittelema tiilirakenteinen voimalaitos valmistukin sitten 2 vuotta myöhemmin juuri tänne. Ja ajan saatossa niin Rosenlew kuin moni muu yhtiö ja tämä Äetsän vesivoimalaitos on sulautunut osaksi nykyistä UPM-10 osakeyhtiötä. Teillä on todella hieno talkohenki tässä yhteisössä ja saatte selvästi asioita aikaiseksi. Se on arvo, jota kannattaa vaalia, ja kiitos, että saamme olla mukana tekemässä tämän kanssanne yhteistyötä. Mukavaa juhlapäivää, kiitoksia. Hyvät juhlavieraat, olemme saapuneet tähän yhteiseen juhlaan Äetsän voimalaitoksen ja Riippusillan rakentamisen valmistumisen kunniaksi. Juhla tosin on myöhässä. Tämä piti viettää jo vuosi takaperin, mutta koronapandemia esti meitä. Mutta eräs henkilö on edes vaikka vaikuttanut tämän tilaisuuden syntyyn, joka äskettäin tuossa jo paljastukin. Suurimpana hankkeena ja ehkä uhkarohkeimpana tällä henkilöllä oli tämä täällä näkyvä riippusiltamme. Aika uhkarohkealta se tuntui, mutta niin se vaan sitten henkilön ansiosta siirtyy yhteiskunnalta Keiköön perikunnan ja lukuisten kyläläisten, talkolaisten, kyläläisten puolesta kiittää Markkua. Itseään säästämättä Markku on tuonut yhteisöllemme jatkumoa sekä julkisuutta koko maassa. Vielä myöskin Markun 75-vuotisjuhlavuosi. Joten kiitetään sitä onneksi olkoon ja kiitoksia. Ja Markulle vielä kiitos. Sitten pyydän lavalle, taikka nurmikolle, ruohikolle, Sekulit-kuoro. Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on vapautta istua iltaan yksinänsä ja tuntea tutkia omaa sisimmänsä ja elää. Ja juhlapuheen pitää paikallishistorian tutkija Mika Susi. No niin, hyvä juhlaväki. Ensinnäkin kiitoksia paljon kutsusta tänne tulla kertomaan teille vähän jälleen paikallishistoriaa. Ja aivan kuten tässä aikaisemminkin todettiin, niin me ollaan todellakin kulttuurimaisemassa tällä hetkellä. Jos katsotaan sitä, että milloin asutus on näille seuduille alun perin saapunut, sillä on jo todella pitkät historiat. Ne ulottuu hyvin pitkälti tuonne rautakaudelle asti, jolloin tiettävästi jo täällä lähiseudulla oli asutusta. Mutta pysyvä asutus tänne on saapunut tuolla 1000-luvun alkuvuosisatoina. Jos me seisottaisiin tällä paikalla karkeasti reilu 100 vuotta taaksepäin, niin me nähtäisiin tässä 3 komeaa koskea. Jos katsoisimme tuonne Ylävirran suuntaan, siellä tehtaan kohdalla virtailisi Äetsän koski. Kuulu hurjuudestaan, kova pudotus oli Äetsän koskessa. Seuraavana koskena olisi Peevolan koski, joka tunnettiin myös välikoskena, eli Riippusillan kohdalla ollut koski. Ja tässä voimalaitoksen kohdalla taas olisi Meskalan koski, jossa joki kapeni aika voimakkaasti ja putosi myös aika komeasti ja siinä kohtaa oli aika pelottava paikka muun muassa tukinuittajille. Näiden sanojen myöten haluan onnitella 100-vuotiaista voimalaitosta luonnollisesti ja samalla kiittää
todella paljon niitä talkoolaisia, jotka on tehnyt merkittävän kulttuuriteon kunnostamalla tuo riippusillan. Se on todella kaunis, ilo silmälle ja kerta kaikkiaan upea kulttuuriteko. Eli lämmin kiitos siitä. Tekin olette tehneet historiaa. Jälkipolvet aivan varmasti kirjoittavat siitäkin teosta. Kiitos kaikille ja oikein hyvää tapahtuman jatkoa. Arlo Sarkian runoon tehtyä musiikkia ja toinen Minä katson tätä maata. Ja solisteina Päivi Keiho, Olavi Laaksonen. Kiitos tästä hienosta juhlapäivästä. Olen Vilja Pylsy ja vedin vuonna 2018 parin kuukauden Keikyän Riippusillan esiselvitysprojektin Sastamalan kaupungilla. Mä selvitin silloin Riippusillan taustoja ja rahoitusmahdollisuuksia ja ajattelin, että julkisuus voisi olla hyvä ponnahduslauta tällaiselle projektille. Ja silloin kirjoittamani mediatiedotteet levisivätkin onneksi laajasti niin paikalliseen kuin valtakunnankin mediaan. Silloin saimme selville, että kaupungin on käytännössä mahdoton saada ulkopuolista rahoitusta, mutta yhdistyksellä voisi olla siihen mahdollisuus. Pian minulle selvisikin, että täällä Keikyässä asuu Suomen ihmemies Markku Torpo, jonka rinnalla kyllä MacGyverkin kalpenee. Keikyän perikunta
ottikin sitten tämän vetovastuun ja koko projektin itselleen Markun johdolla ja tuloksia alkoi syntyä heti. Ja sain olla itse mukana talkoilemassa kirjoittamassa muutaman rahoitushakemuksen, mutta lähinnä olin sivusta seuraajana ja tämän työn ovat tehneet kyllä Keikiön perikunta ja kaikki talkoolaiset Markun johdolla. Kunnia ja kaikki kiitos kuuluu teille. Tämä on todella, todella upea juttu. Kiitos myös yhteistyökumppaneille ja rahoittajille, Äitsän voimalaitokselle ja Stefan Sundmanille erityiskiitos. Nykyaikana tällainen vapaaehtoistyönä tehty projekti on oikeasti kyllä sanoin kuvaamattoman huikea ja harvassa paikassa tällainen onnistuu. Tämä todistaa sen, että te ette vain tunne sitä rakkautta tätä aluetta kohtaan, vaan myös osaatte näyttää sen konkreettisesti. Te pystytte täällä ihan mihin vain. Vapaaehtoisilta vaaditaan luottamusta, sitoutumista, motivaatiota ja yhteistyötä. Te kaikki yhdessä teette tästä paikasta erityislaatuisen. Sinä vapaaehtoinen olet osa huipputiimiä ja olet sitä paitsi hyvä ihminen kaiken lisäksi. Ja mä toivon, että te kaikki, kun te kävelette tuolla kauniilla riippusillalla, niin ottakaa hetki aikaa ja muistakaa, että se yhteistyö ihan konkreettisesti kantaa teitä kaikkia täällä. Ja vielä päätesanoiksi. Tieteellisissä kokeissa on muuten todettu, että ihminen on alttiimpi lemmen huumalle, jos hän kohtaa viehättäväksi kokemansa henkilön hieman jännittävässä, mutta kuitenkin turvallisessa ympäristössä. Ja itse asiassa tieteellisissä julkaisuissa on käytetty tällaisesta ympäristöstä yhtenä hyvänä esimerkkinä juuri riippusiltaa. Jännittävä kokemus sysää kehon kemialliseen tilaan, jossa hullaantuminen on otollisempaa. Ja amerikkalainen tutkimus jopa kertoo, että 15% niin rakkaustarinoista on alkanut juuri tällaisen ilmiön siivittämänä. Mulle ojennettiin silloin vuonna 2018 yhdessä tilaisuudessa keikyväläisten lasten kirjoittama vetoomus riippusillan säilyttämiseksi. Siinä yhtenä perusteluna oli se, että riippusilta on hyvä treffipaikka. Muistakaa, tämä lapset olivat oikeassa. Ei muuta kuin rakkauden täyteistä jatkoa teille kaikille. Kansanedustaja Arto Satonen. Hyvä juhla yleisö. Kiitos mahdollisuudesta tuoda eduskunnan terveiset tänne ja tuon tässä yhteiset terveiset kollegalta Ilmari Nurmiselta, joka ei tällä kertaa päässyt paikalle. Tässä oikeastaan edellinen puhuja kyllä osui asiassa ihan ytimeen. Tämä riippusillan teko, paitsi että siinä on paljon markkua, niin siinä on se valtava talkootyö, jonka te olette täällä tehneet, ja se on valtava voiman näyttö koko kylältä. Ja siinä hienosti tuli myös tuo lasten näkökulma esille. Ja kun tässä nyt käytän eduskunnan puheenvuoroa, niin täytyy sanoa, että niinhän ne asiat aina tässä yhteiskunnassa menee. Että kun jossain on tarve ja siellä on vahva henki tehdä ja halu tehdä, niin sit siihen lähtee hakemaan myöskin rahoitusta. Niin joitakin sellaisia yksittäisiä hankkeita, jos se koetaan poikkeuksellisen tärkeäksi, niin niihin voidaan antaa erillisrahoitus. Ja tämä riippusilta sai sen, ja se tietysti johtui siitä, että se oli kulttuurihistoriallisesti arvokas, mutta myös siitä, että se koettiin täällä paikallisesti äärimmäisen tärkeäksi, että se riippusilta pidetään kunnossa ja koko tämä alue, kiitos siitä UPM, YM, että tämä kulttuurihistoriallisesti ja maisemahistoriallisesti arvokas alue pääsee sellaiseen kuntoon kuin se ansaitsee. Ja siitä kiitos on kaikki, että tämä on saatu aikaa. Eli lämmin kiitos kaikille, hienoa, että olemme nyt tässä. Seuraavaksi tulee duetoimaan Paula Pietilä ja Petri Kiiski. Kuinka ennen en saanut nousta tahdoin mä yksinään, kun et vierelläin ollut, unta kenestä näin, suru suurempi kuin jos jokin luotaisut veisi pois, olis vain.
kanssas voi unohtaa. Ja aamuun, kuin aamuun, uudet pois häviää. Niin myös hetkemme haittuu, vaan jotain jää. Olis vain ellei koskaan. Kaupungin kulttuuripalkinnon 2020 luovutus. Päivi Mäki-Kerttula, kulttuuripalvelupäällikkö, ja Minna Isotalo, sivistyslautakunnan puheenjohtaja. Olkaa hyvä. Eli meillä on tosiaan Päivin kanssa nyt ilo olla luovuttamassa Käiköön perikunnalle Sastamalan kaupungin vuoden 2020 kulttuuripalkintoa. Eli tästä viisaasta päätöksestä kiitos tietysti valmistelevalle viranhaltijalle sekä sille entiselle sivistyslautakunnalle. Keikyän perikunnan johdolla suoritettiin mittava kunnostustyö, kun Kokemäenjoen ylittävä riippusilta oli päässyt niin huonoon kuntoon, että se jouduttiin asettamaan käyttökieltoon. Yhteensä yhdistyksen johdolla tehtiin noin 12 000 tuntia talkootyötä. Hyvä, väliaplodit sille. Riippusilta on osa valtakunnallisesti arvokasta kulttuuriympäristöä ja tärkeä matkailukohde Sastamalassa. Lisäksi se on osa kuntoilijoiden paljon käyttämää ulkoilureittiä. Mutta kun tätä asiaa oikein miettii, pitäisi heidän tapauksessaan varmasti puhua vuosikymmenen, ellei jopa vuosisadan kulttuuriteosta ja palkinnosta. Keiköön perikunta ja kaikki talkoolaiset. Te olette tehneet historiallisen teon ja jättäneet pysyvän jäljen tähän maisemaan. Ette te ole ahertaneet vain itsenne, vaan meidän kaikkien sastamalalaisten hyväksi. Ette ole ajatelleet vain ihmisiä tässä ajassa, vaan myös tulevia sukupolvia. Kokemäenjoki virtaa ja riippusilta seisoo paikallaan, todennäköisesti vielä senkin jälkeen, kun meitä ei enää ole. Voin varmasti puhua tässä nyt myös Sastamalan kaupungin ylimmän johdon suulla, kun sanon nöyrä kiitos Keiköön perikunnalle. Haluan kiittää tästä palkinnosta Sastamalan kaupunkia ja se, että kun se on pitkittynyt, niin tunteja on ehtinyt tulla lisää. Sitä on nyt 14 200 talkootuntia. Ja tästä mä oon mennyt ihan sanattomaksi tästä, kun on tuotu yhtä miestä esille. Tosi myönnän, että mä oon aina innostamassa tai kannustamassa ja oon sanonutkin, että tehdään tiimityötä ja itseohjautuvasti, mutta sitten piti kyllä hetken päästä sanoa, mutta minä teen sen päätöksen. Sanon edustamani yhdistyksen puolesta, Keiköön perikunta ry:n puolesta lämpimän kiitoksen Sastamalan kaupungille, koska eduskunnan joululahjarahan jälkeen niin Sastamalan kaupungin panos on kyllä ehdottomasti sitten, no ehkä se talkootyö on kaikkein suurin, mutta kuitenkin Sastamalan kaupungin osuus tässä hankkeessa on ollut hyvin merkittävä. Että kiitos kaupungille.